tässä taas. No, tästä hoitajamitoituksesta on taas puhetta siinä, että iso haaste on löytynyt tässä. Se on merkillinen juttu, vaikka laittaisi jotain lakiin, niin kuin että tämä on laki ja pitää noudattaa, niin tässä juttu, se ei välillä ihan toimikaan näin, kummankaan tapaus. Tässä on nyt sellainen, että hoitajamitoituksessa olisi niin kuin siinä, että 2023 kevääseen mennessä, siis pitäisi tarvittaisi 4400 uutta hoitajaa ympärivuorikautiseen vanhustenhoitoon sinänsä. Eli mitä pitäisi tehdä sinänsä? Ja tässä opetus- ja kulttuuriministeriöstä arvioitaisiin, että tarvittaisiin 5000 uutta opiskelijaa, mikä vaatisi 150 miljoonan euron lisärahoituksen. Ja tässä tapauksessa alkaa käydä vähän haasteelliseksi. Mutta tässä on myös se, että hoitajia ei halua tulla niin kuin opiskelemaan, vaikka opiskelupaikkoja lisättäisiin, kuinka paljon tahansa. Jos opiskelijoita ei tule sinne, niin minkäs teet? Ja sen esimerkiksi minusta vuosien juttua oli siitä juttua, että hoitajamitoituksessa, kun poistettiin jotain laatuvaatimuksia tai haastattelua, että sinne tulee ihan vääränlaisia. Myös siinä vaiheessa, että ne menee sinne ja sitten huomaa, että en mä halua tehdä tätä ammattia. Eli tässäkin on hemmetimoinen virheriski. Eli jos opiskelijoita, vaikka tulisikin että se ei menkää opiskelemaan tätä, no jos ihmeen kauppaisesta saa niitä opiskelijoita sinne, ja sitten huomataan, että opiskelija huomataan, että mä en pysty tähän alaan. Voi johtua ihan, niin kuin siinä perusjätteen fyysisesti pysty jotain tekemään, voihan se olla, että työpaikat ja muun ei vaikin sovi niin kuin ihmiset. Samoin myös psykologisesti. Sitähän oli ne psykologiset testit, joita tehtiin. Voi olla, että ne huomataan, että hei, ehkä ei psykologinen testit sanoo, että ehkä ei tota tyyppiä kannata laittaa hoitajaksi. Siinä on vähän tiettyjä, että se ei olisi hyvä hoitaja sinänsä. No, jos työvoimapulaa on, niin sitten kai revitään kaikkia, sitten laitetaan laatuvaatimuksista tingitään. En nyt tiedä, että kannattaisiko sitä vanhusten huollossa tehdä. Mutta tässä on jokin mielenkiintoinen tilanne vai, että jos vanhusten huoltoa ei saa ihmisiä, sitten täytyy ottaa epäpäteviä siihen. Vai mitä? Niin, millähän tavalla tämä menee pieleen, niin kuin vähän ikävämmällä tavalla tässä vaiheessa. Eikö sitä ole jo nyttenkin puhetta siinä, miten hoitajat ei ennätä, että tarvitaan niin kuin omaiset ja muita, että ne puolustaisi tätä, että vanhusten oikeuksia tai muita vastaavaa auttaisi sinänsä. Joo, sehän menee aika hauskasti vai mitä. Eli tämä ei nyt ole niin kovin hyvä. Ja niin kuin sanoin, hoitaja-alan imago on vähän huonossa tällä hetkellä, että no, ei se julkisuus, mitä on tullut, ne ei ole kovin mukavaa sinänsä. Miettikää oikeasti opiskelijoita, kuinka moni niin kuin miettii, että halusimme tolle alalle mennä. Palkka olisi huono, työsuhteet vähän ikäviä ja sitten voi tulla vähän kuraa niskaan. Ja sitten pelottavinta, niin kuin mä oon muutamassa videossa sanonut, jos sitä rahoitusta ei ole, se hoitajat ja se hoitohenkilökunta joutuu tekemään hemmetin ikäviä päätöksiä. Just siitä, että niin, jos meidän varat riittää vähän tohon ja tohon lääkkeeseen. Keneltä me otetaan se lääke pois? Ja sitten se voi kupsahtaa se, tai pahimmillaan kärsiä se toinen hoidettava, kun meidän pitää tehdä prioriteettipäätöksiä. Ja mitä jos siitä mennään oikeuteen? Ja sitten kuka saa sen syyn? Ja sitten, no, voi olla, että hoitotyöstä ei enää löydy, jos tulee vähän ikävä merkintä, vaikka ei olisi tahtomatta joutunut karmeeseen tilanteeseen. Tekee tällaisen, että sitten löytyy vähän rikosaikaministerit, niin laimin löytyi vanhustenhuollossa ja muita. Ei varmaan kovin helposti palkata uudestaan tälleen. Ainakin työnantajana suhteen se hemmetin epäluuloisesti, jos tällainen merkintä löytyy. Joo, eli tämähän lupaa niin kuin oikeasti hyvä. Eli tässä en oikein tiedä, millä tavalla tämä ratkee. Tai no, itse asiassa kyllä mä tiedän. Se ratkee sillä, että hoitajia ei vaan yksinkertaisesti löydy, eikä rahaa tule palkata lisää. Ihmiset palaa siellä loppuun ja vanhukset, no, luonto hoitaa normaalilla poistumalla tämän. Tosin hemmetin epämiellyttävästi, mutta tämä tulee tapahtumaan. Ja mä oikeasti pelkään, että tätä tulee yleistymään entistä enemmän. Tässähän oli juttua niistä, että jotkut vanhukset poistaa itsensä pois oman käden kautta. Karmea tilanne, mutta tämä on luultavammin, mitä tulee yleistymään, kun vanhusten määrä kasvaa. Ihan pelkästään matemaattisessa todennäköisyydellä. Joo, puhumattakaan sitten, minkälaista keskustelua aletaan sitten aktiivisesta eutanasiasta puhumaan ja muuta vastaavaa. Tämä tulee tietyllä tapaa eteen varmasti, ja tämä keskustelu varmasti rupeaa pikkuhiljaa kuohumaan, kun vanhusten määrä kasvaa ja hoitajien määrä vähenee, sitten ihmiset rupeaa vähän itsekin enemmän pohtimaan sitä asiaa.
koska kuolema, se ei ole siellä kaukana. Nyt on helposti sanoa, jos on nuorempi tai no, jossain nuori ihmisiä sinänsä. Se on kuolema on tuolla. Joo, sit se on sun edessäsi. Joo, älä välitä. Ai, sulla ei ole ajan tapaamista kuolemankaan kanssa. Älä välitä, se tyyppi on, saa kyllä aina johonkin rakoon sut mahdotettu. Joo, makaperin on huumorilla siellä vielä tästäkin varmaan ainakin vähän helpommin. Joo, muistakaa tää hetki sitten, kun ootte makaatte siellä sairaalan tai hoitolaitoksen perissä ja mietitte elämäänne. Joo, menikö ihan putkeen sinänsä. Ja niin kuin pahain pelkään, jos haluat hoivakotiin, sellainen, jossa susta oikeasti vanhuksena huolletta, maksatko se 5000 kuukaudessa? Ei ole kovin montaa ihmistä, jolla on varaa sitä pitkää tehdä. Joo, kannattaa alkaa säästää nyt varmaan. Ei nyt, ja enää aika luottaisi asuntovarallisuuteen tässä asiassa. Joo, karuks muuttuu. Tässä kaikki. Jatko.